Tältä se näyttää. Tää yksi seinä on, olohuoneen koko seinä on lasia ja nyt jos mennään vähän rakennustelineistä alapuolelle, niin näkee miltä se olohuoneen näkymä sitten tulee olemaan. Eli me ollaan kansallispuiston sisällä, Nuuksion kansallispuiston sisällä. Ja silti me ollaan puoli tuntia Helsingin keskustasta. Tämmöinen palvelukokonaisuus niin, että tää siivotaan kerran kuukaudessa ja hotelliyhtiö vuokraa silloin kun ei itse käytä. Ja siitä voi ajatella sijoituksena tai sitten tätä voi ajatella elämänlaatuun sijoittamisena. Tuossa on iso terassi, josta nyt kaiteet menee uusiksi. Eli tästä on tehty kaikki täysin uusiksi. Tässä on rakenteet sisälläkin ja uutta. Ja tästä tulee kuin uusi. Tässä on vesikertainen lattialämmitys tulossa. Ja nyt me ollaan isossa olkkarissa. Tuohon tulee keittiö, avokeittiö. Ja sitten täällä on se pienempi makuuhuone tuolla. Ja täällä on sitten oikein superhienot näkymät. Tonne tulee sitten kookas kylppäri. Ja täällä on isompi makuuhuone. Ja sitten master bedroomi. Ja tuolta se näyttää rantasaunaa ja kotaa. Siellä on maastofillareita, sähköpyöriä mitä voi käyttää ja lumikenkiä ja liukulumikenkiä ja kuntosalilla voi aikaansa käyttää. Tämä on semmoisen helpon elämän paikka. Valmistuu kohta puolelle, tässä on vielä 2 huoneistoa, ne isoja myytävänä. Ja sitten, tai siis valmistuu nyt syksyllä. Ja sitten voi ruveta nauttimaan elämästä ja keskittyy itseensä ja luonnosta nauttimiseen. Nyt voi vielä varata ja vaikuttaa vähän pintamateriaaleihin. Tervetuloa tutustumaan.